Näin hetken päästä miesten 12 kilometriä. Kilpailusta odotetaan hyvin mielenkiintoista. Numero 1 viime kauden mestari Harri Hänninen ja numero 71, kun tuolta rivistä löytyy, hän on sitten Risto Ulmala, mies, jonka juoksuista on paljon puhuttu, paljon kohuttu. Hyvä kevät takana ja nyt nähdään, miten käy maastossa. Siinä päättäväinen Harri Hänninen. Tiettävästi ihan hyvässä kunnossa keskustelin Jaakko Honkasen valmentajan kanssa ja hän totesi, että kovaa mennään aivan varmasti, jos eivät muut mene, niin nämä kaksi miestä, Hänninen ja Ulmala, pitävät huolen siitä, että mennään tosiaan sellaista vauhtia kuin asiaan kuuluu. Ja Harri Hänninen siinä sisällä pyyhältääkin aika tehokasta vauhtia. Risto Ulmala näkyy kuvan oikeassa laidassa. Siinä menee kärkikaksikko sitten 57 Petri Kuusinen Lohjalta. Hänkin yksi mies, joka on rengastettu semmoisella omalla renkaalla, joka kertoo siitä, että kovia miehiä on matkassa. Risto Ulmala lähtee kärkeen. Markku Hildeen, Merikarvian menijöiden mies, iskeytyy kantaan ja hänellähän on myös hyviä esityksiä tältä kaudelta. Miehen meritteihin palaamme sitten myöhemmin, kun katselemme tässä kuitenkin luistattavaa, upean näköistä menoa. Ja jos Risto Ulmala tuollaista menoa pitää, niin eihän tässä ole muilla minkäänlaista sanan sijaa. Se on sen näköistä menoa, niin kuin pitää ollakin. Siinä Riston askel. Samalla voin kertoa, että joukkueen tulokset, tytöt 18 vuotta, kulta Kouvolaan urheilijoille, hopea Turun Urheiluliitolle ja pronssilahden Ahkeralle. 16-vuotiaiden poikien kullan vei Seinäjoen urheilijat, hopeaa Turun Urheiluliitto, kolmas Heinolan Isku. Täällähän kilpaillaan nimittäin joukkuekilpailua, kolme miestä otetaan mukaan ja siinä näette, että valkopaitainen Harri Hänninen kiidättää sinne Risto Ulmalan jälkeen kakkoseksi ja kolmantena edelleen Markku Hildeen, joka oli MM-karsinnoissa nelonen ja paras suomalainen MM-maastoissa 77. Odotettu kärkikolmikko menee, missä sitten lienevät esimerkiksi 27 Teppo Jalonen ja muutamat muut, joita vielä sinne kärkeen odotellaan. Hyvän näköistä on kuitenkin tämä kärjen meno ja siinä näkyy, että siinä on myös vauhtia. Se ei ole pelkästään löpsöttelyä, vaan siinä miehet pistävät tossua toisen eteen niin kuin hyvässä kilpailussa pitääkin. Risto Ulmala, Harri Hänninen, Markku Hildeen. Siinä Kormen kärki sitten 54, Kari Kallio. Ruokolahden Rajusta näyttää siinä olevan vielä ihan mukavassa tuntumassa, mutta näinkö on, että Ulmala Hänninen kaksikko on jättämässä jopa Markku Hildeeniä hieman taakseen. 64 ja 14 siellä vielä Visa Ortenvuori, 64. Mukavaa, että Visa on jälleen kuvioissa mukana pitkien vaivojen jälkeen. Tommi Eklund niin ikään siinä. Miehellähän ei ole ikää vielä kuin 35 vuotta. Näyttää siltä, että jo tässä vaiheessa, kun reilut 5 minuuttia on juostu, Risto Ulmala on karkaamassa, ensimmäinen 2 kilometrin kierros täyttyy ja näette, että vauhti on ollut aika kovaa, jos tuo matka on aivan täysi. Risto Ulmala siinä kaartuu loppusuoralle sitten Harri Hänninen ja numero 52, joka on Juha Palonen, Teuvan rivakka, 20.2. vuoden 1992, on kovien juoksijoiden joukossa. Siinä Visa Ortenvuori on hänen jälkeensä. Tuossa tuo kolmikko, Hänninen, Palonen, Ortenvuori, mutta Risto Ulmala näyttää menevän kyllä sellaista tahtia, että aika lailla saavat pojat vetää vuorovetoa ja saikovat tulla mukaan. Ja vetovuoron ottaakin Ortenvuori ja saapas nähdä, tuleeko tästä sitten niin paljon apua, että muut saataisiin kiinni. Ortenvuori on irtoamassa Hänninen, Palonen kaksikosta ja lähestyy tässä Risto Ulmalaa, joten ei Ristoa vielä aiota kuitenkaan karkuun päästä. Johtoa kiinni, Hänninen, Jalonen, ja sitten seuraavassa letkassa on Markku Hildeen. Hetken päästä juostuu 4 6 kierroksesta ja mielenkiintoisia ratkaisuja tapahtumassa. Risto Ulmala kiristi askeltaan noin 1/2 minuuttia sitten. Ja niin kuin näette, vielä ei mahdu kuvaan Visa Ortenvuori. Nyt Visa sieltä kuitenkin tulee. Mutta kun 4 kilometriä on matkaa maaliin, näyttää siltä, että Ortenvuoren askel alkaa painaa. Ja Risto Ulmala on karkaamassa ainakin jonkin verran. Ja sitten heidän takanaan käydään 3. sijasta myös tässä vaiheessa hyvin mielenkiintoista kamppailua, mutta tässä kuitenkin kärkipari vielä menee. Ulmala on sen verran nykäissyt, että tasaisella maalla on eroa noin 20 metriä. Ja jos kerran mies nykäisee, niin sen jälkeen kiinni saaminen onkin seuraaville todella hankalaa ja vaikeaa. Ja täällä Tommi Ekblom on saanut Harri Hännisen kiinni. Mielenkiintoista tässä kilpailussa. 2 paria, joista ensimmäinen on hajoamassa ja 3. sijasta taistelee pari Ekblom-Hänninen.
Kaunista maisemaa, kaunista kuvaa, ja kauniimpaa se vielä olisi tietysti, jos aurinko paistaisi. Risto Ulmala tulossa 10,8 kilometrin kohdalle, eli reilu kilometri matkaa maaliin, mutta niin kuin näette, Visa Ortenvuori ei ole jäänyt kuin ihan muutaman metrin lisää. Arvioin tuossa, kun viimeistä kertaa käännettiin, että jos edellisellä lenkillä oli eroa 20 metriä, nyt sitä oli ehkä 30 metriä, ei sen enempää. Tässä siis kärkikaksikko menee ja tuntuisi siltä, että muista ei enää ole uhkaiksi. Kun lähdettiin viimeiselle kierrokselle, Tommi Ekblom ja Harri Hänninen olivat 51 sekuntia jäljessä tätä paria. Ja sitten ahdistelijaksi heille oli noussut Tampereen urheilijat 38, veli-Matti Ranta. Visa Ortenvuori, Viipurin urheilijoiden juoksija, on ollut tämän juoksun väriläiskä Risto Ulmalan. Kova kuntohan tiedettiin ilman muuta. Hän edustaa Saarijärven pullistusta niin kuin kaikki juoksu-urheilun ystävät hyvin tietävät. Ja näyttäisi siltä, että Risto on kulkemassa kohti hyvää kautta. Ja siellä Tommi Ekblom, Porvoon urheilijat, tulee edessä. Harri Hänninen heti perässä. Ja seuraa on Porvoon urheilijat, Tommilla siis ja Harri Hännisellä Pakilan Visa. Sitten näyttää veli-Matti Ranta olevan edelleen seuraavana. Ja numero 26 sieltä vilahtaa Timo Mahlamäki Karstulasta. Ja samalla kerron, että 20-pisten tyttöjen joukkuekilpailussa kullan otti Porin Tarmo, Oulun Pyrintö hopeaa, Hämeenlinnan Tarmo pronssia. Mutta taistelu jatkuu. Näyttäisi siltä, että kirkkaammat mitalit alkavat kohta jo tiensä löytää kotinsa tällä kertaa tavoittaa, mutta sen sijaan seuraavista käydään sitäkin kovempaa kilpailua. Kaksi kokenutta juoksijaa niistä taistelemassa. Tommi Ekblom ikää 35, Harri Hänninen 30. Harri Hänninen ennen kaikkea maratonari nykyään. Sitähän Tommi Ekblomkin on viime aikoina ollut aktiivivuosiensa parhaimmiston. Hän käytti estejuoksuun. Tässä tulee näkyviin numero 21, Marko Vaittinen, Forssan Salama. Hänet Risto Ulmala on siis ottanut jo kierroksella kiinni. Ansaittuja kannustuksia Risto Ulmalalle, ja ne varmastikin ovat siivittämässä myös kohti Euroopan mestaruuskisoja. Omia Euroopan mestaruuskisoja Helsingin Olympiastadionilla elokuussa, ja sinne kannattaa lähteä myös sen takia, että todennäköisesti suomalainen kestävyysjuoksukin on nousussa jälleen, mikäpä olisi sen hauskempaa nähdä kuin esimerkiksi Risto Ulmala muiden kovien miesten kanssa loppusuoralla ratkomassa viitosen ja kympin mitaleita, mutta tässä vaiheessahan nämä ovat tietysti toiveajattelua, mutta siitä meitä ei kukaan kiellä. Me juoksu-urheilun ystävät varmasti olemme sitä mieltä, että näin saisi pitkästä aikaa käydä. Hyvältä näyttää Risto Ulmalan askel. Siinä on lentoa ja kepeyttä. Vähän jäykempää on Visa Ortenvuoren meno, mutta ei siinäkään valittamista ollut. Ja nyt näyttää, että Harri Hänninen, joka juoksee EM-kisoissa maratonin, on lähtemässä Tommi Ekblomin seurasta ja ottamassa pronssia. Mutta vielähän tässä tietysti matkaa on, mutta näyttää kuitenkin, että näin nämä erot alkavat tulla selviksi hieman ennen kuin miehet maaliin saakka ehtivät. Irtonaista väljää, hyvännäköistä rentoa juoksua on Ulmalan juoksu. Hän on juossut jo kympinkin 28 minuutin pintaan tällä kaudella, joten ei ihme, että juoksu kulkee. Siellä vain amuletti kaulassa. Ei luu, kun Risto täyttä vauhtia kiitää kohta kaartuen loppusuoralle, ottaa Suomen maastomestaruuden. Tekee sen vakuuttavalla tavalla ja todistaa varmasti niille epäilijöille, jotka ovat miettineet, onko hän tulossa vai ei, että kyllä, hän on varmasti tulossa todelliseen huippuvireeseen. Näristokin katselee olkansa yli vielä, että missäs on Visa, joka tarjosi hyvän vastuksen pitkin aikaa. Vajaat 200 metriä Risto Ulmalalla matkaa maaliin. Nyt ei ole enää kiirettä, ei sitä kiirettä tarvitse pitää. Kun mestaruus on selvä, niin se on selvä. Suoralla on muitakin miehiä, mutta heidät Ulmala on tavoittanut. Visa Ortenvuori sitten seuraavana odotettavissa ja sitten varmasti Harri Hänninen, ellei nyt Tommi Ekblom ole innostunut hirveisiin menoihin, mitä ei ehkä tässä vaiheessa enää voi uskoa. Siinä kärkikaksikko tulee, Visakin vilkaisee siinä sivulleen, toteaa, että ei hätää, hopeaa on tulossa. Risto ottaa kuitenkin mestaruuden, tekee sen vakuuttavalla tavalla. Risto Ulmala, Saarijärven pullistus. Näin mestarina maalissa Visa Ortenvuori, hyvä kakkonen, Viipurin urheilijat hänen seuransa. Eroa muutama sekunti, 5-6 sekuntia. Hyvä esitys. Ja sitten seuraavasta sijasta vähitellen käydään tuo lopullinen kamppailu ja näyttää siltä, että Harri Hänninen Pakilan Visa tuon ottaa. Viime vuonna Rotterdamin maratonin pisteli alle 2.12 ja
se tietää sitä, että mies alkaa varmasti hetken ajan päästä olemassa ja olemaan jälleen erinomaisessa, alkaa olla hyvässä kunnossa. Tomi Ekblom näkyy siellä. Hänkin on ollut tässä juoksussa hyvä, tosi hyvä. Vaikea olisi ollut etukäteen veikata Tommia mitalin tavoittelijaksi, mutta näin kuitenkin on käynyt. Hänninen ottaa pronssin. Tomi Ekblom tulee neljänneksi. Ja siellä näkyy taustalla jo sitten tämän kilpailun seuraaviakin. Eli siinä Ekblom ja sitten Veli-Matti Ranta on tulossa. Ja hänen jälkeensä numero 26, Timo Mahlamäki Karstulasta. Siinä tämän kilpailun kärki. Siellä se on Hyppyrimäki, joka on tämän paikan tavallaan tunnus on näkyvissä ja siellä on myös meidän kameramme. Ja sellainen negatiivinen uutinen, että Risto Ulmala ei suostunut tulemaan haastateltavaksi. Hän ilmoitti, että jos hän sanoo päivää, senkin joku vääristää. Eli ilmeisesti Risto ei tänään sano päivää. Ja tässä näette mestarin tyylinäytettä. Ja sitten tuloksiin. Petri Kuusinen, joka oli 10, hävisi jo aika lähelle 2 minuuttia, joten erot tulivat varsin suuriksi. Tästä eteenpäin ne tietysti kasvavat jo paljon ja varsinaista tasosta se ei kerro kovin hyvää, että näinkin isoja nämä erot ovat, mutta pitkällä matkalla aina tapahtuu.